PK35 vastaan VFC Karkive-lehdistötilaisuus. Nyt ei toisesta joukkueesta edustajia, mutta hoidetaan PK-puolelta. Onnellisesti päättyi 2-1 voitto ja aloitetaan pelaajista. Joukkueen kapteeni Pirjo Leppikangas, miltä tänään peli vaikutti? Aika tiukalle meni. Joo. Musta ne oli yllättävänkin hyviä, että mä en ehkä ihan odottanut, että ne niin näppäriä on. Että aika hyvin pelas ykkösellä tai yhdeltä, että sillä niitä palloja. Mutta ihan hyvin me hoidettiin stoppapeissa. Mun mielestä ei ollut mitenkään tosi pahoja tilanteita meidän maalilla kuin ehkä yksi, mutta mä oon tyytyväinen. Emme pitää pakko kysyä, että mikä fiilis nyt, kun menitte jatkoon tästä lohkovaiheesta? No tosi hyvä tietenkin. Tätä me odotettiin ja haluttiin, niin totta kai jokainen meistä on tyytyväinen, että me päästiin. Tosi hyvä fiilis. Sitten Hanne Ojonperä, teit tänään tuon 1-0 maali, oli kyllä tosi tärkeä maali teille. Halusi vähän näyttää, että täällä oli vähän pientä jännitystä ilmassa, pitikö se ihan paikkaansa? Joo, kyllä varmasti. Ja oli se vähän semmoinen hermostuneen oloinen se alku, että niin sen jälkeen kun se maali tuli, niin oikeastaan sitten niin kuin näkyi pelissäkin, että vähän se jännitys niin kuin siihen herpaantui sitten. Pakko kysyä siitä teidän rankkarista, että osaatko itse sanoa, että mistä se vihelletti, kun itse en nähnyt? Joo, se oli ehkä vähän niin, silleen, että molemmat meni siihen samalla tavalla, että kaikki oli vähän, että no ehkä tulee siitä sitten vapaari, mutta se, että se vei pilkulle sen, niin no, hyvä meille. Potkas mua nilkkaan kyllä. Niin, mutta niin. Varmaan semmoinen, että se oli semmoinen korkean pallo yleensä tommosesta, jos molemmat hyppää, niin ei ihan helposti vie pilkulle, mutta nyt meni näin ja hyvä juttu meille sitten. Sitten valmiuksesta Jari Väisänen. Varmaan pakko olla nyt tyytyväinen. 3 peliä, maaliero 21. Ja nyt sitten jatkoa jännittämään tuota arvontaa sitten, mikä vastustaja sieltä tuleekaan vastaan. Joo, täytyy nyt aina yhtyä näihin, mitä tytöt sanoi tuossa, niin tosi tyytyväinen on sitten kyllä. Ja tätähän me nyt odotettiinkin, että saadaan tämä viimeinen peli jännäksi peliksi ja aina siinä kävi, että tämä viimeinen peli sitten ratkaisi. Tiedettiin vastustajan vahvuudet kyllä ja oltiin käyty niitä läpi, mutta niin kuin Fipe tuossa sanoi, niin pystyi kyllä väliin hyvin pelaamaan vastustajia. Varsinkin tokapuoli oli tiettyjä hetkiä, kun meillä ehkä näkyi vähän sellainen hermostuneisuus tai semmoinen, mä en väitä, että se olisi hyvä olo tunne, mutta ehkä semmoinen, että vähän jännitettiin sitä tilannetta ja pelattiin vähän kaverille vähän niitä palloja ja helposti ja jouduttiin taas vähän juoksemaan. Ja niin kuin Fipe sanoi, niin kyllä ne väli pelasi tosi hienosti yhden kahden kosketuksella. Mutta niin kuin, ei niin kuin älyttömän vaarallisia paikkoja päässä. Se 2-8 oli heidän selkeä syömaamassa, että se oli todella hyvä pelaaja. Sääpä sekapuoli ja Pipe vastaan ja toisen puolen Jennaa vastaan. Mutta saatiin suht hyvin, että hänet pidettiin sitten kuitenkin ruodossa. Muista, niin kuin tässä sanottiinkin, niin se maali kyllä laukasi vähän hermostuneiselta ja sitten päästiin kierrättää sitä peliä. Ja sitten se oli kyllä semmoinen hetki, me saatiin heidät hyvin juoksemaan. Se oli äärettömän tärkeää, että me saatiin se oma peli rullaamaan siinä ja kaveri joutui juoksemaan perässä. Täytyy olla tyytyväinen. Niin, ja sitten voisit ihan summata tämän lohkovaiheen ihan yhteen, että miten PK:n osalta meni ja miten sitten seuraavaan vaiheeseen, onko toiveita jo, että minkälaista vastustajaa tulisi sitten ensimmäisellä kierroksella? No lohkovaihe, silloin kun tämä arvottiin, niin me haluttiin tosi tyytyväisiä, että meidän näin, että olisi voinut tulla vieläkin tätäkin joukkuetta kovempi joukkue vastaavia, mutta mun mielestä tämä on kuitenkin oli niin hyvä joukkue, mikä tässä kohtaa tarvii ollakin, että jotenkin vähän harmittaa heidänkin puolestaan, että hyvä joukkue tipahti nyt pois, mutta näin vaan kuitenkin käy. Mutta 2 ensimmäistä peliä oli aika helppoja siinä se, että vastustaja aina puolusti. Mutta kummassakin pelissä me pelattiin ihan eri ryhmityksellä ja kaikki pelaajat tässä turnauksessa niin osoitti kyllä, että kuuluvat tähän ryhmään. Ja vielä meillä olisi ollut vieläkin tuolla pelaajia, että ei voi tuottaa tähän mukaan, jos varmasti kanssa pärjännyt täällä. Hyvä ryhmä tällä hetkellä kyllä. Sitten tuosta tulevasta, niin pitää vaan toivoa, että ei ole saksalainen eikä ranskalainen joukkue vastassa. Kaikki muut on ihan ok, mutta että ei tulisi ihan esimerkiksi huippujoukkuetta eka kierroksella. Semmoinen on. Joo, kiitoksia. Kiitos.